Oikeesti, kuka teistä nyt haluaa sanoa se ääneen? Se twerkkaa, juu, kuka sen haluaa sanoa ääneen? Pääsikö me siis vihdoinkin luotaamaan Uranusta? No niin, jokohan jätetään nämä vitsit taakse. Eli tosiaan, Uranuksella on tämmöinen mielenkiintoinen ominaisuus, niin kuin tuossa kuunnelmassa tulikin vähän esille, että se on kiertorataa sen nähden kyljellään, toisin kuin kaikki muut planeetat. Eli sen pyörimisakseli on tavallaan osoittaa osan aikaa aurinkoon päin, osan aikaa jonnekin ihan muualle, mutta se on joka tapauksessa niin kuin aurinkon ratatasossa, eikä niin kuin tavallaan ratatasosta nähden pystysuunnassa, kuten kaikilla muilla planeetoilla. Ja sitten se, tämä magneettinen akseli, se on vielä eri asennossa, ja se ei edes mene tämän kyseisen planeetan keskipisteen läpi, vaan se menee kokonaan sitä sivusta. Se on vähän niin kuin T-tonni tässä Terminator 2, kun se vetää sen rautakangen kyljestään. Joo, eli tässä nyt on todennäköisesti käynyt jotain semmoista, että meillä on planeetta keikahtanut ensin kyljelleen, ja sitten auringon magneettikenttä on ruvennut vääntämään sitä magneettista dipolimomenttia taas pystyynpäin, mutta ei ole toki ehtinyt vielä sitä ihan täysin tekemään. Eli voiko tuosta päätellä jotain sitten siitä, että tämä siis kaikki todennäköisesti on jonkun massiivisen tyrmäyksen aikaansaannosta? Se on mun käsittääkseni se niin kuin paras teoria tähän asti. Voiko tästä epäsymmetriasta noittaa akseleiden välillä siis päätellä, että tästä törmäyksestä ei olisi kovin kauaa? No kyllä sitä sen verran kauan täytyy olla, että se on ehtinyt se magneettinen momentti vääntyä, koska eihän se kovin nopea prosessi ole, koska siellä niin kuin ne ytimen virtaukset on erittäin massiivisia, niin se tapahtuu niin kuin hyvin hitaasti se dipolimomentin kääntyminen, mutta en uskalla vetää mitään johtopäätöksistä, kuinka kauan siitä olisi, mutta ei se varmaan ihan tuore tapaus ole. Joo, no, että sitten tämä luotaa, mistä sinä niin mielellään haluat puhua. Ja kyllä minä katson sinua. Sanotaan näin, että ottaa huomioon, että mitä kaikkea sinne luotaimessa oli, niin en minä sitä ihan noihin tarkoituksiin perin olisi välttämättä halunnut käyttää. Tosiaankin tuo luotaimen virtalähde oli lievästi sanottuna mielenkiintoinen. Eli jos ollaan noin kaukana avaruudessa, niin esimerkiksi aurinkopaneelit, en tiedä oliko niitä edes vielä järkevästi silloin, kun tuo laukastiin, mutta niistä ei olisi ollut paljonkaan hyötyä noin kaukana auringosta, niin piti kehittää joku vähän stabiilimpi menetelmä tähän, niin tuossa on niinkin eksoottinen laite kuin ydinparisto. Tai tällainen, mitä se nyt on, radioterminen generaattori. Eli ideana on tämä, että siinä on laitettu plutonium-238, joka puoliintumisaika on sellainen 87,7 vuotta. Ja tämä plutonium-ydin siinä niin siis tuottaa lämpöä ja sitä ympäröivät tämmöiset lämpösähköiset elementit. Eli lämpösähköisessä elementissähän ideana on se, että on siis lämmin puoli ja kylmä puoli ja tämä lämpötilaero, niiden välissä, siis näiden puolien välissä on puolijohteet ja tämä lämpötilaero saa aikaan sen, että alkaa tulla sähkövirta tältä lämpimältä puolta kylmälle puolelle. Eli käytännössä tämä radioaktiivinen hajoaminen, joka on kuitenkin hyvin vakaata, niin pystyy pitämään sen toimintakuntoisena kuitenkin likemmäs tuon, no siis vuosisatoja käytännössä. Ja tämä on se, millä tuollainen laite on sitten pystytty toteuttamaan. Ja itse asiassa minä olin tänään hieman huvittunut lueskellessani teemasta lisää ja sain huomata, että joskus tuossa aikanahan oli kehitetty samalla periaatteella olevia sydämen tahdistimia, eli jollakulla on oikeasti ollut rintakehässään plutoniumparisto. Ollut säteilevä kaveri. No, joo, näitä on ilmeisesti vielä hengissä muutamia, joilla sellainen on. Mutta se on, siis ei siinä toimii kai, mutta ei se nyt ihan ensimmäisenä mielessä kävisi. No joo. Kyllähän se ihmisen eliän kestää ihan hyvin semmoinen. Tämä on, eikö tämä ole Seebeck-ilmiö? Eli oikeastaan teekkarille varmaan tutumpi Peltier-elementtinä, mutta kytkentäsuunta on päinvastainen. Joo, Peltier-elementti taitaa soveltaa niin sanottua käänteistä Seebeck-ilmiötä, eli lyödään sitten toisinpäin, että meillä on sähkövirta, joka sitten luo meille kylmän puoleen ja lämpimän puoleen, eli saadaan sillä tämmöinen ero aikaan suoraan. Joo, tällaista tekniikkaa käytetään siis joihinkin jäähdyttimiin, joissa siis ei haluta esimerkiksi vaikka pyörivää tuuletinta, vaan että se halutaan ratkaista muilla keinoilla, esimerkiksi hiljaisilla ja liikkumattomilla osilla. Joo, ja tämä, minulla on jäänyt, sen minä vielä ymmärrän, että sähkövirta on elektroniliikettä ja toinen puoli näistä puolijohteista on doupattu. Mm.
elektroni rikkaaksi, mutta se, että tämä toinen puoli on doupattu elektroni aukkorikkaaksi ja että tässä systeemissä todellakin liikkuvat sekä elektronit että elektroni aukot, niin tämä saa meille taas selittää tämä meidän sähkö-DJ. Että miten meillä puolijohteessa liikkuu sekä elektronit että elektroni aukot? No aukkohan vaan elektronin puute, joten ei se sinällään liiku. Siihen tulee elektroni toisesta paikasta, jolloin sinne jää aukko ja siinä mielessä aukko liikkuu. Eli onko tämä vähän niin kuin tyhjenevä kossupullo, jossa kupla pulputtaa, niin ei siinä pulputa kupla, vaan kossun puute? En tiedä, käyttäisinkö itse tuota vertausta, mutta... Mutta huono vertaus oli silti. Joka tapauksessa materiaaliteknisesti nämä on tehty siten, että toisella puolella nimenomaan on ylitarjontaa ja toisella vajausta, mikä saa nimenomaan tämän aikaan, että toisella puolella siirtyy sitten herkästi siis tämä elektronivirta ja näin saadaan tämä siis niin sanottu elektromotorinen voima, joka sitten siis näin nähdään meidän tapauksessa sähkövirtana ja tämä laitteisto pystyy sitten toimimaan ja se tosiaankin on vakaa käytännössä jopa vuosisatoja ja tällaiset luotaimet, niin ei yritäpä mennä vaihtamaan patterit kesken kaiken. Tulee pitkä reissu avaruussukkulalle. Joo, ja sanotaan näin, että vielä pitempi reissu takaisin. No, siinä Voyagerissa itse asiassa, juurikin jos sen tietokoneesta puhutaan, niin siinä oli ratkaisu tämä ongelma myös sillä, että se oli kaikki tuplana. Eli redundanssia oli sen verran, että jokainen, siinä on käytännössä tietokone oli kolmiosainen, joten se on oikeastaan kuusiosainen, koska kaikkia osia on kaksi. Lisäksi ne on siinä rinnakkain. Eli siinä kun Pioneer-luotaimilla huomattiin, että avaruudessa aika tämmöistä ikävää säteilyä, niin virheitä voi tulla. No, sehän tuossa on sillä tavalla, että kaikki operaatiot tehdään, tai ainakin osa operaatioista, sillä että se tekee ne kolme kertaa ja katsoo sitten ne kaksi samaa, mitkä oli, että saa tulla jo aika monta virhettä. Ja siinä taisi olla jossakin kohtaa teki kahta tai kolmea pariteettibittiä, joka tarkoittaa aika helvetin montaa virhettä, että se menisi läpi. Ja muuten tuo nyt ei sinällään taida olla tietokoneena mitenkään erikoinen ainakaan tuohon Apolloon verrattuna. Taisi olla 18-bittisiä lukuja käyttää ja käskyt oli kans 18-bittisiä, eli 6-bittinen se operaatiokoodi ja 12-bittinen osoite. Ja sekin oli sinällään tuommoinen niin siis tuo keskeytyksellä toimiva, että kaikenlaisia aliohjelmia ja kaikilta antureilta tulee sinne, jotka sitten kertoo prossulle, että moro, saisiko tehdä asioita, olisi tämmöistä. Ja tässä oli myös tämä muistin suhteen siinä, että se oli kans tuommoinen magneettinen muisti. Ei kuitenkaan semmoinen magneettiydin, vaan tämmöinen plated vire memory, eli käytännössä siinä oli tämmöisiä niinku magneettisen tangon ympärillä olevia nauhoja. Ja tässä oli se hyvä puoli, että se ei hirveästi välitä mistään niin sähkökentistä, että ei tule virheitä ja magneettikoreen muistiin nähden se pystyy lukemaan ilman, että se data katoaa siitä. Ja transistorimuisteihin nähden, että se ei vaadi jatkuvaa herättelyä, niin kuin tämmöinen normitietokoneen RAM-muisti vaatii jatkuvaan, että joka kelmojaksolla kerrotaan, että moro, muistapa nämä juttusi. Mutta se on aika hidas, mutta eipä tuo ihan hirveästi lopulta niin se Voyagerin niin käsittelee dataa siinä mielessä, että enemmän ongelma se muistin määrä, jota on tosi vähän, koska ja sehän ottaa kuvia. Kuvat vie paljon tilaa. Kuvaa on bittikarttana siellä. Mm. No, se lähtee ne kuvat suoraan maahan ja toivotaan parasta. Ja kyllä sen verran maahan kommunikoi, että tuleeko yhteyttä. Jos ei tule, niin siellä on sisällä tämmöinen, niin olikohan tämä 300 jalkaa tai jotain tämmöistä pitkä magneettinauha, mihin se tallentaa, jos ei saada lähetettyä. Ja sitten kun se nauha luuppaa sille, sitten kun se tulee uudestaan, niin se lähettää ja kirjoittaa taas seuraavat päälle. Että tässä on kaksi yritystä per kuvaa ja toivotaan, että ei ihan hirveän pitkään mene. Kauanko muuten on tuo siis lähetysviive, jos sieltä alat puskemaan maahan tavaraa? Se oli tuossa Uranuksen kohdalla, minusta se oli jo 4 tuntia suuntaansa. Joo, nyt se alkaa olla 40 tuntia suuntaansa. Joo, jos mietitään, että maasta aurinkoon, niin on 8 minuuttia. Sitten niin kun Mars on about tuplasti kauempana, Jupiter vähän yli sen, ja sitten niin kun siitä vielä mennään ylöspäin, niin
Kyllä meillä alkaa olla niin kuin monta tuntia ne lähetysviiveet. Ja sittenhän mä pitää ottaa huomioon vielä sellainen ilmiö, että maapallohan liikkuu koko ajan. Ja se ei ole vielä ongelma, että maapallo pyörii kerran vuorokaudessa, koska me voidaan laittaa niitä antenneja ympäri maapalloa. Niitähän on 3 kappaletta tässä Deep Space Networkissa, eli ne on Kaliforniassa, Espanjassa ja Australiassa. Eli joku niistä osoittaa aina tietylle sektorille, missä nämä Voyager-luotaimetkin on. Eli koko ajan kuunnellaan 360 asteen leveydeltä taivasta, mutta kun maapallo kiertää myös auringon ympäri. Eli joka vuosi maapallo on eri puolella aurinkoa kuin luotaimet on. Ja tällöinhän siihen ei saada yhteyttä millään keinolla. Aurinko on aivan liian massiivinen kappale, lisäksi vielä melkoinen säteilijä, niin kuin voidaan huomata, kun astutaan ulos. Ja Voyagerien lähetysteho on 22,4 wattia. Ja tällä hetkellä ne lähettää meille, onko se nyt noin 18 miljardin kilometrin päästä. Niin tämä meidän FM-lähettimen taso tällä hetkellä, millä tämäkin lähetys tulee, niin on kymmeniä magnitudeja voimakkaampi, vaikka me mitattaisiin tämä jossakin Helsingissä tai vaikka Nairobissa. Eli se kohinan suodatus ja kaikki signaalin käsittely, mitä NASAlla pitää olla näiden kuuntelua, on kyllä oltava aika ässää tasoa. Joo, ja tuossa Voyagerissa on se, että käytännössähän se lähettää koko ajan enemmän tämmöistä virhesietoista dataa, joka tarkoittaa käytännössä, että jos nyt ei mennä tämmöisiin hirveän monimutkaisiin signaali- ja pakkausteoroihin, niin jos lähetetään dataa 10 kertaa ja sanotaan, että se pitäisi olla 10 kertaa samaa, niin siitä saadaan vähitellen se oikea data. Tämähän vaan käytännössä tiputtaa kaistaa, eli sieltä saa koko ajan hitaammin dataa. Mutta tässä Voyagerin tietokoneessa oli myös se, että se pystyttiin ohjelmoimaan etänä kokonaan uusiksi, joka taisi tapahtua joskus tuossa, niin kuin, en nyt muista millä vuosikymmenellä. Ja sen käytössä kirjoitettiin siinä pakkausalgoritmi, millä saatiin tuplattua kaista, koska se pakkaa ne kuvat, ja tämä ei tosiaan ollut siinä silloin lähtiessä. Eli ei enää tule bittikarttaa ulos, vaan se on jossain pakatussa muussa. Joo, se oli tämmöinen, että se vissiin jopa tuplasi tämän kaistan, koska ei se prosessi ole hirveän tehokas, niin ei sitä voi oikein hirveän niin paljon sitä pakkausta käyttää, koska sen prosessin pitäisi tehdä kaikkea muutakin samalla, että sieltä on optimoitu asioita. Koodarilla semmoinen pikku työmaa, että tuossa on laite, vastaanotin on tuolla 18 miljardin kilometrin päässä koodaa. Kyllä. Sitten täytyy vielä tästä redundanssista sanoa tämmöinen anekdootti, että no Voyager oli vähän, että se oli tehty syy, että jos se pääsee ensimmäisellä planeetalla ihan jees, jos se pääsee kaikkiin muihinkin, niin vielä enemmän jees. No jossakin välissä se vähän unohdettiin. Projekteja tuli ja tällä. Ja Voyagerissa oli antenniakin 2 kappaletta tietenkin. Ja se oli myös semmoinen, että jos ei siihen viikkoon, jos ei ole viikkoon saanut yhteyttä maahan, niin se vaihtaa toiseen antenniin, kun se olettaa, että se antenni on rikki. No NASAlla unohtui kerran viikossa pingata sitä, kun oli vähän projektiin väkivaihtu ja se Voyager, taas on Voyager 1 kylläkin, vaihtoi toiseen antenniin, joka oli rikki. Siellä oli joku kondensaattori oikosulussa, joten se otti tosi huonosti vastaan dataa. Tämä niin kuin vaihelukittu luuppi taisi olla siitä, että se ei oikein pystynyt seuraamaan, jos taajuus vaihtui yhtään. Ja sitten kun se huomattiin, niin oli vähän ongelma, koska ei se mennyt saa oikein enää yhteyttä, kun se ei toiminut hyvin. No, sitten se saadaan ja lähetetään sille käsky, että laitapa takaisin sen ykkösantennille, joka saman tien poltti sulakkeensa hajosi, koska no jotain. Ups. Ja sitten jouduttiin odottamaan taas viikko, että se tajuaa, että hän ei saanut viikkoa yhteyttä ja vaihtaa niin huonosti toimivalle antennille, joka nyt kuitenkin sen verran toimii, että kyllä sitä voitiin käyttää. Että kannattaa muistaa projektia, että jos sulla on tämmöinen vuosikymmeniä oleva projekti, niin laittaa siihen muistutuksen, että niin kuin, äläkää unohtako sitä. Ja se on, jos batterien vaihto on hankalaa, niin menepä sitä vaihtaa jotain sulaketta sieltä. Että. Niin, siis mä jotenkin toivoisin, että ne on käyttänyt johdonsuojakatkaisijaa eikä oikeaa sulaketta. Mutta taas 70-luku. Tietenkin voi olla siinä, että se oli semmoinen, mitä se siinä käsittääkin, niin se Voyager pystyi käytännössä kaikki asiat pystyi sieltä kiertämään jotakin muuta kautta tai tekemään muutakin kautta, mutta ongelma, että kun sulla on niin tuo antenni sulake rikki, niin mitenpä kerrot sille, että kierräpä tämä. Mm. Joo, nyt ollaan kierretty kyllä tätä juttua ihan kunnolla. Voitaisiin seuraavaksi kierrättää vähän saksalaisia meidän aalloilla. Thank you.
Sitten koitti kesää käärmeen vuonna 1989. Voyager 2 lentorataa piti säätää äärimmäisen tarkasti. NASAn täytyi tietää sekunnin tarkkuudella, missä luotain milläkin hetkellä oli, sillä Neptunuksen etäisyys maasta on läkähdyttävä 4,5 miljardia kilometriä ja radioaalloilla kestää yli 4 tuntia kulkea yhdensuuntainen matka. Asema taas oli tiedettävä tarkasti, jotta Voyager 2 saisi Neptunuksen ohella kuvattua sen merkittävimmän kuun, Tritonin. Ja tarkasti Voyager 2 lensikin. Se ylitti Neptunuksen pohjoisnavan alle 5000 kilometrin korkeudella. Se oli jälleen ihmeiden planeetta. Syvänsininen jättiläinen oli täynnä elämää. Sillä oli valkoisia pilviä, suuri tumma pilkku eli jättiläismäinen pyörremyrsky sekä toinen myrsky, pieni tumma pilkku. Lisäksi sen tuulennopeudet olivat traumaattisia, yli 2000 kilometriä tunnissa. Tämä ilmiö oli hämmästyttänyt tähtitieteilijöitä läpi koko matkan universumiin. Mitä syvemmälle matka eteni, sitä kauempana aurinko oli ja sitä vähemmän energiaa planeetat saivat. Siksi niillä oli vähemmän energiaa kiihdyttämässä tuulia, mutta tuulennopeudet vain kasvoivat sitä mukaan, kun auringosta paettiin. Tämä johtui turbulenssista. Mitä vähemmän kaasussa on energiaa, sitä vähemmän virtaus siinä heittelehtii, sillä lämpötila- ja paineeroja on vähemmän. Yksinkertaistaen, kun tuuli Neptunuksessa lähti liikkeelle, ei ollut mitään, mikä olisi jarruttanut sitä, vaan se vain jatkoi puhaltamistaan. Voyager 2 matkassa oli jäljellä enää viimeinen, mitä se ikinä näkisi, Neptunuksen merkittävin kuu Triton. Se tiedettiin siitä merkilliseksi kuuksi, että se on ainoa aurinkokunnan suurista kuista, joka kiertää planeettaansa planeetan pyörimissuuntaa vastaan. Voyager 2 mittasi Tritonin pintalämpötilaksi miinus 234 astetta. Kuu oli niin kylmä, että sen ohuen kaasukehän typestä suurin osa oli jäätynyt, ja tämä jää heijasti aurinkokunnan päätepysäkillä päivystävän kuun saamasta mitättömästä säteilytehosta 3/4 takaisin avaruuteen. Silti Tritonilla oli kaasumaistakin typpeä ohuena huntuna, mutta varsin vähän kraateroitunut sileä pinta. Ja Voyager 2 paljasti miksi. Sen kamerat kuvasivat geysirin myskevän 8 kilometrin korkeuteen, missä se hajosi ohuen, mutta nopean tuulen mukana pitkin Tritonin vielä ohuempaa kaasukehää. Vielä täällä käymättömistä korpimaista viho viimeisessäkin auringon lämpö riitti tunkeutumaan jäävaipan sisään, höyrystämään typpeä ja luomaan mahtavia kaasusuihkuja. Vielä tästäkin loukosta löytyi aktiivista geologiaa. Matka planeetoille oli päättynyt. Se oli riemuvoitto, valtava menestys. Luotaimet olivat näyttäneet ihmeiden täyttämän maailman toisensa jälkeen. Hämmästyttäviä näkyjä ja uusia löytöjä kaikkialla, minne luotaimet menivätkään. Mutta luotaiten matka ei ollut päättynyt. Ne olivat saaneet voimansa raketin kärjestä ja hakeneet vauhtia aurinkokunnan suurimmilta planeetoilta. Ne jatkoivat matkaansa kohti eri tähdistöjä vailla sen kummempaa määränpäätä. Niiden ydinsydämet ja laitteet toimivat kuitenkin yhä. Sitten koitti se hetki, joulukuun 16. apinan vuonna 2004, kun Voyager 1 magnetometri ärähti. Aurinkotuulen hiukkaset olivat hidastuneet alle äänen nopeuteen, kun ne puristuivat tähtien välistä materiaa vastaan ja niiden lämpötila tämän seurauksena kasvoi. Luotain oli saavuttanut terminaatiosokiin. Sähkövarauksensa myötä ne kantoivat mukanaan magneettikenttää, joka alkoi pyörteillä, ja sen intensiteetti siksi kasvoi. Voyager 1 myski läpi hiukkasten ja magneettivuon, kunnes 25. elokuuta lohikärmeen vuonna 2012 ne katosivat. Aurinkotuuli ja sitä myötä auringon magneettikenttä päättyivät tähän, 18 miljardin kilometrin päähän. Siihen päättyi meidän oikeutemme. Aurinkokunnan raja, heliopaussi, oli löytynyt, ja Voyager 1 oli nyt rosvoretkellä tähtien välisessä avaruudessa. Tämä ei kuitenkaan ollut Voyagerien koko tarina. Ystävänpäivänä hevosen vuonna 1990 Voyager 1 käänsi kameransa taaksepäin ja otti viimeisen valokuvansa. Auringon diffraktioviivojen keskellä näkyi pieni, kalpean sininen piste. Se oli ainoa tunnettu taivaankappale, jolla on olutta. Tellus, rakkauden planeetta.
tehdäänpä niin kuin tuo luotaan ja katsotaanpa taaksepäin. Eli luota otti ystävänpäivänä 90 tuon kuuluisan valokuvaan The Pale Blue Dot. Ja tiedättekö te milloin koko tämä projekti on alkanut? Varmaan joskus 70-luvulla ainakin. Meneekö 60kin? Veikkaisin 60-luvun puolta. Se on kesä 64, jolloin NASAlla oli kiireitä Mariner-luotaimien kanssa. Siis huomatkaa, tämä jo ennen kuulentoja. Mm. Hyvinkin ennen. Ja Mariner-luotaimilla päästiin ensimmäistä kertaa katsomaan tuolla Marsia. Jolloin yksi tämmöinen, no oikeastaan, mä en ole ihan varma, että oliko se nyt teekkarin vai sigmalaisen nilkki siellä amerikkalaisessa järjestelmässä, mutta kuitenkin hänen nimensä oli Gary Flandrow. Mm. Ja hän oli kesäesänä NASAlla, ja kun siellä oli kiireitä näiden Mariner-luotaimien kanssa, niin se piti tämä kesäesä laittaa tekemään jotain, mikä olisi jotain mundane tasks, mutta kumminkin, joka pitäisi tehdä, ja minkä se voi tehdä ilman ulkoista valvontaa, niin se laitettiin laskemaan luotainten lentoratoja ulkoplaneetoille. No, kesäesä tekee työtä käskettyä, ja huomaa, että laukaisuikkunalla noin vuosien 74-77 välisenä aikana kaikki neljä ulkoplaneettaa on, eivät nyt ihan linjassa, mutta tässä miten taas ajatellaan vähän niin kuin skeet-ampuja. Eli haulikolla pitää tähätä siihen, missä skiittikiekko on silloin, kun haulit menee perille. Eli pitää ottaa ennakkoa. Ja hän huomasi, että siinä on semmoinen ikkuna, jolloin ne on kaikki samalla puolella aurinkoa. Eli yksi ja sama luotan voi lentää niiden kaikkien läpi. Tai läpi, siis käydä ne järjestelmät läpi. Ja tällöin NASA kiinnostui tämmöisestä luotaimesta, koska se oli jotain, mitä ei oltu edes kuviteltu aikaisemmin. Eli tämä on vähän tämmöinen kaosteoreettinen tarina siitä, miten yhdellä kesäisällä voi olla näin valtavat vaikutukset tulevaisuuteen. Eli 30 vuoden päähän. Ja saada ensimmäistä tähän mennessä ainoat kuvat kahdesta ulommasta planeetasta. Myöhemmin on lähetetty luottaa muun muassa Plutoon, mutta ähä kutti, se ei ole enää planeetta. Näin pääsi käymään. Mie en edes muista perusteluita, miksi näin. Jupe todennäköisesti pystyy selittämään asian paljon paremmin, mutta kyllä se helekkarin kauas meni. No tämähän, eikö sinä käytetty argumenttina juurikin tätä Neptunuksen kuuta Tritonia, joka kierrittää planeettaa väärään suuntaan, eli se on lähes varmasti Kuiperin vyöhykkeeltä kaapattu kappale. Joo, no tärkein syy oli kai se, että planeetta määriteltiin uudelleen sillä tavalla, että se on, paitsi että sen gravitaatio tekee sitä pallomaisen, niin myös se on riittävän suuri, että se siivoaa oman kiertorataansa kaikista muista kappaleista. Ja kun Pluto ei ole tämä tehnyt ja sen kiertorata on itse niin vinossa, että se menee osittain Neptunuksen radan sisäpuolellekin, eli koska se ei ole siivonut sitä omaa rataansa, niin silloin sitä ei lasketa planeetaksi. Ja eikö osa näistä planeettojen kuista muun muassa ole massiivisempia kuin Pluto? On, Titan ainakin helposti, tai olikaan noin mediakin. Muistelisin, että jopa tämä Tritonkin olisi, mutta ainakin se on sama suuruusluokkaa kuitenkin. Joo. Ja tämä Kuiperin vyöhyke, niin sieltähän on löytynyt vaikka kuin näitä pikkuruisia planeetoideja, vai mitä nämä nyt nimeltä? Kääpiöplaneetta, planeetoidi. Kääpiöplaneetta on se virallinen nimitys. Niitähän on vaikka miten on Makemake, on Sedna, mitä muuta niitä on. Eikö Xenaan? Xena on joo, sekin on yksi kappale. Sekin, oliko se Xena nimenomaan se, joka oli myös niin kuin todettu, että se on todennäköisesti massiivisempi kuin Pluto? Eli tämä on myös yksi peruste sille, että miksi Pluto ei ole enää planeetta. Ja toinen on myöskin tämä järjestelmällinen, että meillä on aika pitkä tuo planeetti on luettelossa, nämäkin kaikki laskettaisiin. Ja lisää tulee ilmeisesti joka vuosi jo nykyään. Joo, niitä havaitaan koja lisää. Mutta Kuiperin vyöhykehän on tämä, se ilmeisesti on samassa ekliptikassa kuin planeetat, eli se on nimenomaan vyö. Kyllä, joo. Se on tavallaan kaksulotteinen rakennelma, ja se ei ole uloin rakenne, mikä aurinkokunnalla on. Eli sen jälkeen on tyhjää, huomatkaa siis käytännössä, siis ei tyhjää on aurinkokunnasta ehkä joku, mä en osaa kuvailla niin pieniä lukuja. Murto-osa. Niin promille osmas, ylimassiivinen lukema kuvaamaan sitä. Sen, kun se tyhjä päättyy, niin siellä on Oortin pilvi, joka ilmeisesti ei olekaan enää vyö, vaan se on pallomainen. Joo, se on pilvi. Se on
näitä. Joko se on tiivistynyttä materiaa aurinkunnan niin kuin syntyajoilta, tai sitten se on tavaraa, johon me on törmätty niin kuin matkan aikana, tai se on joku sekoitus näistä kahdesta. Mutta joka tapauksessa Oortin pilvi, no siellä on sitä harvaa jäähilettä totta kai, mitä on niin kuin vähän kaikkialla, mutta sitten pääasiassa siellä sen asukkeja on nämä meidän komeetat, jotka tulee kyllä sitten aika ajoin vierailemaan meille tänne aurinkunnan sisäosinkin. Ja siellä on ilmeisesti kaikenlaista, mitä ei ole vielä löydetty. Eli eikö sen massajakaumassa, vai oliko sen käyttäytymissä oli jotain omituista, millä miksikään epäilähdet, että olisi olemassa joku planeetta X tai vastaava kappale jossakin todella kaukana? Joo, tämä on niin kuin sekä Kuiperin vyöhykkeessä että sitten tässä niin kuin Oortin pilvessä nähdään tämmöisiä gravitaatiohäiriöitä, jotka ei ihan vielä osu siihen niin kuin meidän nykyisiin malleihin. Eli siellä on joko siellä on joku yksi iso massiivinen kappale tai sitten joku niin kuin joukko jotain pienempiä kappaleita, jotka on jotenkin pysynyt kasassa jostain syystä. Ja syytä ei tiedetä? Tähän asti ei. No, tuo syvä avaruus on aika se on kiehtova paikka. Ensinnäkin siellä ei ole ihmisiä. Kerronko sä olla rauhassa? Se on suomalaisen mökkeilijän unelma. Toiseksi, mutta siellä on kuitenkin nuo meidän lähettämät laitteet, Voyager 1 ja 2. Ja nehän lähettää meille ilmeisesti edelleen dataa. Kyllä, niinhän ne tekee. Ja itse asiassa 2018 tuli viimeiset mielenkiintoiset asiat Voyager 2. Tääpä uusiksi, että sulla ei käsi suu edessä. Joo, 2018 tuli Voyagerilta viimeiset niin kuin mielenkiintoiset datat, eli kun se törmäsi tähän meidän niin sanottuun heliopaussiin, missä niin kuin meidän auringon magneettinen vaikutus lakkaa ja siirrytään tähän niin kuin viralliseen tähtien väliseen avaruuteen ja päästään mittailemaan, että millaista sieltä löytyy. Ja se on nyt ilmeisesti paikka, missä havaitaan täysin häiriötöntä tähtien välistä säteilyä. Kyllä, joo. Ensimmäistä kertaa päästään niin kuin katsomaan sitä raakaa kosmista säteilyä ennen kuin se auringon magneettikenttä filtteröi sieltä sen kaiken pienen roinan pois. Ja mitä siellä oikein on? No, harvakseltaan vetyä, jonkun verran ionisoidunta kaasua, 0,15 nanoteslaa magneettikenttää. Ja näiden hiukkasten lämpötilaksi on mitattu, se oli jotain, mä en oikein käsittänyt tätä, että miten se on jotain 6000 kelviniä. On hiukkasten lämpötila, mitä voi kerran siellä mitannut. Käytännössä se on niin lähellä tyhjiötä, kun vaan voidaan kuvitella. Joo, miten siellä voi olla kuumia hiukkasia? Käytännössä me mittaillaan siellä niin kuin yksittäisiä hiukkasia ja niin kuin niiden keskimääräistä energiaa koitetaan laskea ja sen perusteella päätellään tämä lämpötila. Ja tosiaan tämä heliopaussin datahan ei suoraan vastaa sitä tähtien välistä avaruutta sen takia, että kun meillä on niin kuin tämä aurinkotuuli tulee, se törmää siihen tähtien väliseen avaruuteen, ne puristaa toisiaan kokoon, se muodostuu tämmöinen shokkirintama. Eli se on niin kuin paljon tiheämpää ja kuumempaa siinä niin kuin heliopaussin rajalla kuin mitä se on sitten siellä, jos päästään sinne itse tyhjään avaruuteen asti. Voisiko sitä tavallaan kuvailla jonkinlaiseksi äänivalliksi? Tavallaan joo. Semmoinen, meillä on maapallon ympärillä on samanlainen magnetopaus, missä meidän magneettikenttä törmää niin kuin aurinkotuuleen, niin vastaavallainen ilmiö tapahtuu siellä. Ja nämä kuumat hiukkasta nimenomaan siinä terminaatiosokissa, joo, siinä mihin aurinkotuuli päättyy. Ja mitenkään kun Voyagerit on sen ulkopuolella, niin onko siellä enää näitä kuumia hiukkasia? Siellä on edelleen sitä niin kuin hiukkaspilveä, joka on peräisin siitä niin kuin tähtien välistä avaruudesta, ja sekin on jonkun verran lämpimämpää kuin mitä se niin kuin tyhjä tai siis niin mitä se muu tähtien välinen aine siellä olisi, mutta se ei ole enää ihan niin kuumaa kuin mitä se on siellä terminaatiosokissa, koska tämä aurinkotuuli on sen verran paljon tiheämpää kuin se tähtien välinen aine, niin se kuumenee vastaavasti paljon enemmän. Tämä on aika kosmista tämä touhu. Se on. Ja jos ajatellaan sitä, että silloin aikana, kun he Stonehengen nurkilla on tuijottaneet tähti taivasta ja katselee, että mitähän kaikkea tuolla on, ja mietithän, kuinka absurdin kauas nuo vehkeet oikeasti on lähetetty, ja kauanko siinä on oikeasti mennyt, niin onhan se aika huikasevaa, että kuinka paljon se maailma on mullistunut niistä päivistä, ja kuinka siis aivan mitä siis ihmeellisimpiä asioita saatiin selville, ja en tiedä, tuleeko sieltä vielä jonain päivänä jotain lisäylläreitäkin, en ole oikeasti varma, mutta siis ihan jo kaikki sekin data, mitä tähän mennessä on vastaanotettu noista pekottimista, niin kyllä siinä on ollut siis tähtitieteilijöille jo muutamaksi vuosikymmeksi melko mielenkiintoiset päivät. No, hirveän kauan me ei siltä enää dataa saada, ne ydinsydämet, ne kylmenee koko ajan. Mm. Ja
ennen kaikkea tuo etäisyys alkaa käydä niin pitkäksi, että se on oikeastaan vissi enää ajan kysymys, että milloin se on niin heikko se lähetys, että sitä ei enää voida vastaanottaa. Mm. Joo, se kaivelu on koko ajan vaikeampaa ja esimerkiksi Voyager 2 tätä terminaatiosukin ylitystähän odotettiin innolla nimenomaan sen takia, että kun Voyager 1 oli nämä niin kuin kosmiset säteilyä mittaavat hiukkasmittarit mennyt rikki aiemmin, niin siitä ei saatu niin kuin kaikkia hyödyllistä dataa enää irti. No, Pioneer-luotaimista tuli muuten mieleen vielä tämä niillä havaittu anomalia. Sitten ne olisi muuten havaittu Voyagereillekin, mutta koska niitä ohjataan ohjausraketeilla, niin nämä rakettien ohjauspulssit on muokannut niiden lentoratoja niin, että sitä ilmiötä ei voida havaita, mutta Pioneerit, ne on rotaatiostabiloituja. Ne on ammuttu niin kuin pyssyn suusta ihan kirjaimellisesti, ne pyörii ja sillä pyörimisellä vakauttavat itteensä. Ja niiltä puuttu nopeutta. Se havaittiin jo, kun ne oli vielä aurinkokunnan puolella. Ja ne oli jo kulkenut noin 400 000 kilometriä lyhyemmän matkan kuin niitä olisi pitänyt kulkea. Ja tätä Pioneer-anomaliaa mietittiin pitkään, että mistä tämä johtuu. Ja sille keksittiin monia teorioita, joista todennäköisimpänä ilmeisesti nykyään pidetään, osaanko mä lausua sen tähtitieteelle nimeä Slavaa. No, mehän näitä Balkanin venäläisten nimiä osaan, niin hän kuitenkin laski, että tämä johtuisi niistä ydinsydämistä. Eli niiden sekundaarinen ja primäärinen säteily heijastuu antenniin, joka osoittaa maahan. Ja kun nämä ydinsydämet on siellä etupuolella, tämä luo voima ja vastavoima. Ja se on mitättömien hiukkasten liike-energia, mikä vuosikymmenet jarruttaa sitä luotainta. Siitä syntyy mitattava. Mm. No tuossa on just se, että kun siis siellä ei muuten olisi mitään, mikä vastustaa, mutta jos on vaan tuommoinen pienikin vastus, niin vastus se sekin on. Joo, ja nimenomaan se, että tämmöinen niin kuin hyvin pienikin vastus rupeaa näkymään, kun se on sen parikymmentä vuotta lentää siellä. Niin. Mm. Fysiikka on jännä. Meillä menee nämä jutut kyllä nyt jo niin kosmiksi, että laitetaan tähän neukkulaista avaruuspulputusta.
luotaan meidän lähetyksen tavalla, tämäkin lähetys alkaa vaimeta kohti loppuaan. Ja matka on ollut aika hurja ja haluan kiittää teitä kaikkea, että olette jaksaneet seurata meitä niin kauan. Peräti sen 18 miljardia vai kuinka monta kilometriä lopulta nyt olikaan. Ihan riittävästi siinä on hölkkää. Ja tämä lähetys on ikävä kyllä viimeinen lajiaan, sillä uusia ei tule. Oulun yliopistolta ei valmistu enää tähtitieteilijöitä. Näin on suuressa viisaudeksi parhaaksi nähty. Ja omasta puolestani kiitos olkohon. Nyt me olemme kaikki sanoneet ja kuulemme enää tähtitieteilijän tarinan.